Kuulkaa nyt minusta meteli nämä ja urbanisoituneet kaupunkikanat pitää. Hirveä kotkotus. Mikä mahtaa olla siellä hätänä? Onko siellä joku rotta niinkö siellä kanalas vai mikä on? Tämmöiset hienoperseset kaupunkikanat, kato. Tommonen kotkotus. Näki soppees. Mä katson, ne on tuolla sisällä kaikki. Joku munia vai mikä on? No, onneksi nyt on ainakin ihana ilma, jos ei muuta. Vähän on tässä mun Espanjan käynnin aikana mun salaatit vähän niinkö päässyt niinku pikkasen niinkö, en mä tiedä, kärsinyt. Tässä varmaan laittaa niille vähän lisää vettä. Moi!